Tervehdys ja tervetuloa Ukraina Studio. Tällä kertaa aiheena olisi osapuolten voimasuhteet ja miten, se, miten ne kehittyy. On kehittynyt ja tulevat kehittymään ehkä. Ja lähdetään ja käsitellään etupäässä maavoimien kalustoa. Tämä sota on kuitenkin hyvin maavoimapainotteinen ja, ja todennäköisesti maataistelulla se tullaan aika pitkälle, pitkälle, ratkaisemaan. Ja katsotaan ensimmäisenä henkilöstömääriä. Eli kun Venäjä lähti hyökkäämään silloin alkuvuodesta 2022, Niillä arvioitiin olevan noin 180-200 000 sotilasta, joilla se lähti tähän operaatioon. Ukrainan ansivoimissa oli noin saman verran sotilaita palveluksessa, sen sisäisen turvallisuuden joukkoja, rajajoukkoja, äh, raja poliisia, kansikaartia, noin 100 000 siihen, pä siihen päällä. <coughs> no, tässä kahden vuoden aikana molemmat on kasvattanut joukkojen määrää mittavasti. Ukrainalla on aseissa Vähän yli miljoona sotilasta, 1,1 miljoonaa on yksi arvio. Siitä asevoimien osuus on noin 800 000, loput on näitä sisäisen turvallisuuden joukkoja. Ja noista 800 000 sotilaasta noin puolet, 4, 450 000, niin on rintamalla. Loput sitoutuu selustan suojaamiseen, Valko-Venäjän vastaisen rajan suojaamiseen ja sitten Ukrainan koodisosien suojaamiseen siellä Venäjän vastaisella rajalla. Venäjän asevoimissa on vähän sama tilanne. Siellä asevoimien vahvuus on, on pitkälti yli miljoona tällä hetkellä. Rintamalla on se 4-450 000 sotilaasta arvioiden mukaan. Venäjän tilanteen tekee helpommaksi se, että se pystyy, pystyy täydentämään tappioitaan. Eli sillä on koko ajan, koko ajan Venäjän puolella koulutuksessa väkeä, jota työnnetään sinne rintamalle. Koulutus ei ole kauhean perusteellista, mutta kuitenkin saadaan tykinruokaa täydentämään tappioita. Ukraina on tässä kovemmilla, kovemmilla sen ää, kyky värvätä uusia joukkoja on ollut osoittautunut heikommaksi. Ja suuri kysymys on molemmille, että toteutuuko liikekallepano. Eli Ukrainan asevoimat pyysi jo puoli vuotta sitten, sitten että he sais, pitäisi tehdä liikekallepano, osittain ainakin, jolla saataisiin noin puoli miljoonaa lisä, ää, lisäsotilasta, mutta poliittisista syistä niin, niin, Ukrainan poliittinen johto ja, raada heidän, heidän eduskuntansa ei ole pystynyt päättämään tekemään tästä asiasta päätöstä. Ja se olisi kyllä aika välttämätöntä, jos he aikoo sota jatkamaan, niin, niin saada tämä aikaiseksi. Venäjällä on samoja haasteita. He ovat tähän asti pystyneet, tätä rekrytointia tekemään, tarjoamalla hyviä korvauksia ihmisille, osittain pakottamalla esimerkiksi velallisia palvelukseen, rekrytoimalla vankilasta, vankilasta rekryto, rekrytoimalla väkeä ulkomailta, mutta sekin on samoja ongelmat, että sekin on pikkuhiljaa hiipumassa. Ja, ja, nähtäväksi jää, että, että nyt kun tässä pari viikon sisään on Venäjän presentivaalit ja Putin tulee taas valituksi, niin, niin voi uskaltaako hän presentivaalien jälkeen toteuttaa liikekannenpanon asevoimien uudelleen vahventamiseksi. Edellinen panos osoittautui hyvin epäsuosituksi ja, ja aiheutti paljon, paljon pakenemista Venäjältä, mutta valmistelut on tehty, että voi hyvinkin olla, että jonkinlainen liikekannenpano tässä tapahtuu molemmissa maissa maissa vielä tämän vuoden puolella. No, Katsotaan kaluston kehitystä. Niin, niin Venäjän kaluston kehitys näkyy tässä, että se, ja se on selkeästi tullut alaspäin. <coughs> Eli Venäjällä oli ennen kuin laitettiin hyökkäykseen noin 3200 kappaletta operatiivisessa käytössä. Niitä on menetetty, Baltiaralla on 3000, on vahvistettu kalusto, kalustomenetykset, ja, ja tota, u, tappioita on korvattu tietenkin uh, uustuotannolla sekä liikekannalle varastoista otetulla kalustolla. Mutta viimeisimmät arvioit on, että heillä tällä hetkellä on operatiivisessa käytössä noin 2000 panssarivaunua. Eli, eli, eli kalustomäärä on mennyt alaspäin. Tai tuli panssari, äh, anteeksi, panssari, osalta sama juttu, eli rynnäköpanssarivaunuja ja kulutuspanssarivaunuja, niin heillä oli lähes 16 000 operatiivisessa käytössä. Tappioita on tullut 6-7 000, 000 luokkaa. Ja tällä hetkellä arvioidaan, että heillä on noin, noin 2000 paluskäytössä. Ja tykistön osalta samanlainen, samanlainen trendi. Se, mikä tässä on huomenna arvoista, että, että tuota, Venäjällä on tosiaan, kun he lähtivät hyökkäämään, niin varastossa oli mittava määrä kalustoa. 10 000 taistelupanssarivaunua, 14 000 muuta panssarajoneuvoa, yli 17 000 tykkiä. Ja Tätä nimenomaan on käytetty tässä uustuotannossa korvaava, korvaamaan tappioita. Eli arvio on, että tällä hetkellä pystyy tuottamaan noin 1500 panssarivaunua, kaksi kertaa enemmän panssarajoneuvoja ja, ja noin 3000 300 tykkiä vuodessa korvaamaan tappioita. Tämä kalusto kuitenkin <coughs> ei ole uusi tuotantoa, esimerkiksi panssarivaunuista, niin noin 80 prosenttia on sieltä varastosta korjattua vanhempaa kalustoa, Ka kalustoa. ja, ja tota, samaten tykistön osalta ihan sama juttu. Eli kun ennen sotaa Venäjän tykistöstä pääosa oli panssarihaupitseja, niin tällä hetkellä pääosa näyttää olevan vedettävää kalustoa, koska lähes kaikki kalusto, mikä tuolta varastosta otetaan, kunnustaan sen rintamalle, niin on vedettävää kalustoa. Tuosta meneen tykistöstä, niin huomaa, että ne tappiot on, on suhteellisen pienet. Kalustomäärä on kuitenkin tullut alaspäin. Tämä johtuu tietenkin siitä, että tykistö perinteisesti niin, niin kuluu käytössä aika kovastikin. Eli tykinputken elinikä arvioidaan olevan 2000-6000 laukausta, jonka jälkeen tykinputki pitää vaihtaa. Ja, ja se riippuu kaliipperistä, käytetyistä panoksista, huolo, mi, miten hyvin niitä on huolettu ja, ja niin edespäin. <coughs> Mutta tosiaan on se, että, että mittava määrä tuosta varastossa olevasta tykkikalustosta, niin, niin kannibalisoidaan ne tykin putket sieltä korvaamaan niitä, niitä taistelussa jatkuvasti kuluvaa tykkikalustoa. Mutta niin trendit on, on selkeästi kalustomäärät, kalustomäärissä menty alaspäin. Ja arvio on, on että, että tota, tällä intensiteetillä Venäjä pystyy käymään tätä sotaa vielä 2-3 vuotta. Sen jälkeen nämä varastot rupeavat tyhjät. Eli, eli sieltä varastosta ei enää löydy uutta kalustoa, jonka jälkeen pitää tukeutua uustuotantoon. Ja Venäjän kyky tehdä uustuotantoa ainakaan tällä volyymilla, niin, niin, sitä kykyä ei tällä hetkellä ole vielä ole. Ukrainasta volyymit on tällä hetkellä vähän toisinpäin. Eli Ukraina on esimerkiksi noin tuhat panssarivaunua ennen sotaa ja toiset tuhat varastossa. Ja samoin kuin venäläisetkin kalustot, venäläinenkin kalusto on niin aika huonossa kunnossa. <coughs> Tappioita on tullut, lähes tuhat panssarivaunua on menetetty. Sitä on korvattu sotasaaliskalustolla, useampi sata vaunua on saatu sotasaalina. Ja sitten tärkeä osuus on tietenkin lännestä saadut noin 900 taistelupanssarivaunua, joista pääosa on, on, on jo toimitettu. Eli heillä vaunumäärä on kasvanut. Panssariajoneuvon osalta noin 3000 paluskäytössä ennen, ennen, sotaa. Varastossa ei ollut kauhean paljon ja tappioita on tullut mittavasti, mutta tämä lännen antavat noin 4500 panssariajoneuvoa niin on taannut sen, että, että kokonaiskaluston on kasvanut. Sen lisäksi heillä on useita tuhansia panssaroituja maastoajoneuvoja, jotka nyt ei miinasuojalta ja muulta suojaltaa vastaa kuutuspanssarivaunu- tai kalustoa, mutta korvaavat sitten auttavasti sitä kalustopuutteita. Tykistön osalta niin vaikka, vaikka on saatu toista tuhatta tykkiä, hei, rakenneheitintä ja niin kalusto on jonkin verran mennyt alaspäin, samoja haasteita. Että tappioita on tullut jonkin verran ja lisäksi kalusto tietenkin kuluu käytössä mittavasti. Katsoo maavoimien tärkeimpiä kalustoja tällä hetkellä, niin panssarivaunujen osalta niin on suurin piirtein pariteetti, eli, eli ollaan suurin piirtein samalla, samalla tasolla. panssarivaunujen osalta Venäläisillä on niitä noin kolme kertaa enemmän, ja samalla tykistön osalta Venäjällä tykistö on tykistö noin kolme kertaa enemmän kuin Ukrainalla. Nämä voimasuhteet on, on tässä, kun vertaa, mikä tilanne oli silloin, kun Venäjä hyökkäsi, ne on itse asiassa muuttunut tasaisemmaksi. eli, eli, eli Venäjä, Venäjän, Venäjän ylivoima on pienentynyt, pienentynyt jonkin verran. Keskeistä on se, että, että mitä tapahtuu tässä tämän vuoden aikana ja ensi vuoden aikana, eli, eli Ukrainan kalustotilanne, parantunut kalustotilanne perustuu sen läns, läntisen apuun. Pää, pääosin. Pystyykö äh, länsi jatkamaan tätä materiaaliluovuttamista Ukrainaan niin, että se pystyy korvaamaan tappionsa ja, ja, ja tota, pitämään joukkoensa ainakin kalustotilannetta yllä, yllä koska äh, Venäjä pystyy tekemään kuitenkin sitä samalla tasolla, pitämään sitä kalustoa suurin piirtein nykytasolla pari kolme vuotta. No, yksi tärkeä asia, mikä tässä on noussut esille, on tämä tykistön ampumatarvikkeet. Sehän arvioidaan suurimmaksi syyksi, minkä takia Venäjä tällä hetkellä pystyy etenemään, että Venäjä Ukraina Ukraina pystyy käyttämään tykistöä vain viidesosan siitä, mitä Venäjä pystyy, jos, jos sitäkään. Ja katsotaan vähän näitä Aatorikin lukuja. Arviot oli, että Venäjällä oli ennen hyökkäystä varastossa joku 5-16 miljoonaa tykistön granaattia. ennen sotaa tai ennen hyökkäystä, niin Venäjä tuotti noin miljoonaa granaattia vuodessa. Ne oli kyllä suuri osa oli itse asiassa otettavaa vanhempaa ammusta, jota, jota kunnostettiin ja käyttöikää jatkettiin, eli uusi tuotanto oli huomattavasti vähäisempää. Mutta he on kuitenkin pystynyt nostamaan tuotantoa merkittävästi, nyt arvioidaan, että tuottaa joku 3,5 miljoonaa vuodessa, ja että ensi vuonna se olisi jopa 4,5 miljoonaa vuodessa. Tämän lisäksi he on saanut poiskorjasta koreasta parisen miljoonaa granaattia, niistä tosin venäläiset joukot valittaa, että on hyvin huono laatusta se A-tarvikkeet, jopa 40 50 prosenttia jää räjähtämättömäksi tai ei toimi kunnolla. Kuultu tällä hetkellä arvioidaan olevan noin 10 000 laukausta päivässä, noin 3,6 miljoonaa vuodessa, joka on siis vähintään viisi kertaa enemmän, mitä ukrainalaiset pystyy käyttämään. Siihen verrattuna, mikä se oli sodan hyökkäyksen alussa, niin tämä on aika vaatimattomasti. Esimerkiksi siellä Donbassissa, Donbassissa kevään, kevään 22 läpimurtotaistelun aikana niin Venäjä käytti jopa 60-80 000 laukausta päivässä ja teki sitä yli kolmen kuukauden ajan. Eli siihen verrattuna kulutus on tullut merkittävästi alaspäin ja osoittaa sitä, että ei venelläkään loputtomasti niitä, niitä, materiaaleja ja resursseja ole. Arvioidaan, että jos, jos lähtee tekemään suurhyökkäystä esimerkiksi kesällä suur, su, suurhyökkäys koko rintaman pituudella, niin niin tarvittaisiin jopa tuplata näitä aatarvikkeita. Eli yli 7 minuuttia vuodessa, ja kun katsoo näitä tuotantomääriä, niin on selvää, että, että tuommoista hyökkäystä Venäjä ei kauhean monta kuukautta pystyisi jatkamaan. No, Ukrainan puolella tilanne ei ole kauhean paljon parempi. Ennen sotaa sekä Ukraina että Yhdysvaltojen ja Länsi-Euroopan tykkistä oli noin puoli miljoonaa vuodessa. Nyt sen arvioidaan olevan noin 1,6 miljoonaa vuodessa ja sen arvioidaan nousevan ensi vuoden aikana yli kolme miljoonaa granaattiin vuodessa. Kuultus on sitten ollut, ollut tuota, oma haasteensa. Tällä hetkellä arvioidaan, että Ukraina käyttää noin ehkä 2000 laukausta vuodessa, ää, anteeksi, päivässä. Eli 700 000 vuodessa on se kulutus, mutta ukrainaisten arvojen mukaan, jotta he voisivat kunnolla puolustautua. He noin 5000 aamusta päivässä, eli vajat 2 miljoonaa vuodessa. Ja sama juttu, että jos lähdetään hyökkäämään, niin se pitäisi ainakin tuplata se aatarvikkeiden -tarvikke, käyttö, joka on noin 3,6 miljoonaa vuodessa. Ja kun taas katsoo näitä lännen tuotanto, tuotantomääriä ja tietää, että lännen varastot on aika tyhjät, niin sama juttu, ei semmoista suur, äh, suurimpaa hyökkäystä, niin, niin tämän vuoden aikana voi tehdä kovinkaan montaa kuukautta, vaikka aatarukkeita tulisi jonkin verran lisää. Ukrainan kannalta keskeistä on se, että mihin tämä lännen ammuntavarvetuotanto käytetään. Norjaisen arvion mukaan niin lännessä jopa 20 miljoonaa granaattia olisi se tarve, mikä tarvittaisiin. Äh, se tulee siitä, että, että lännen varastoista on annettu useampia miljoonia granaatteja Ukrainalle tässä kahden vuoden aikana. Ei puhuta mistään 20 miljoonasta, vaan puhutaan puhutaan jostakin 3-5 miljoonasta ehkä maksimissaan, mutta, mutta, se tarve tulee siitä, että lännessä on herätys siihen, että, että suursuodassa ampumatarvikkeita kuluu ja ne varastosaltot, mitä aikaisemmin on pidetty niin tarpeellisena, niin ne on tällä hetkellä todettu, että tarvitaan 4-5 kertaa enemmän kuin aikaisemmin ja, ja, ja tota, 2 miljoonaa olisi sellainen hyvä, hyvä, hyvä vara, mikä tällä lännessä pitäisi olla varastossa. Ja, ja tota, kuinka paljon tästä tuotannosta Pannaan Ukrainaan, kuinka paljon sitä menee omien varastojen täyttämiseen, niin se vaikuttaa aika paljon siihen, että mikä on Ukrainan potentiaali tykistön käyttöön loppuvuodesta ja ensi vuoden puolella. No, näiden perinteisen panssarivaunujen ja tykistön materiaalin lisäksi, niin, niin tota, molemmat osapuolet pyrkii, pyrkii saamaan yliotetta sillä, että tuodaan uusia teknologioita ja uusia, uusia asejärjestelmiä käyttöön. Lennoikeut on merkittävässä roolissa. Venäjä käyttää paljon näitä erilaisia Shahed-lennokeita. Ukraina on kehittänyt omaa kalustoa, millä se pystyy iskemään sinne jopa tuhannen, lähes tuhannen kilometrin syvyyteen Venäjän puolelle ja on ollut aktiivinen, aktiivinen ja saanut merkittävä, merkittävästi vaikutustakin aikaan siellä Venäjän puolella. Ää, nämä kauko miettimättömät alukset, USV, niin nämähän on tuolla Mustalla merellä ollut Ukrainalle merkittävä suorituskyky, jolla ne on pystynyt, pystynyt lyömään Venäjän Mustameren laivaston pois sieltä länseltä Mustalta mereltä. Ja nyt ollaan kehittämässä niistä tämmöisiä veden, alla ja pääosin liikkuvia versioita, joilla jolla olisi paremmat mahdollisuudet päästä yllätykseen ja iskemään sinne Venäjän vastaan. Venäjä on tekemässä samanlaista kehittämistä. Hekin ovat kehittämässä omia, omia us Molemmille nämä tronet on hyvin tärkeitä. Ukrainan tavoitteena on tämän vuoden aikana rakentaa miljoona troneja, sekä tiedostulon että näitä, näitä, FPV eli First Person View droneja, jotka lennätetään, lennätetään kanssa vihollisen, vihollisen ryhmitykseen panssarivaunua tai miehistöä, vastaan esimerkiksi. Venäjällä on samalla, samanlaista tuotantoa käynnissä ja, ja eräinen tietojen mukaan Venäjä olisi perustanut jo ensimmäisen trone prikaatin Brigaati, jos olisi kaksi pataljoonaa, jolla olisi troneja sekä hyökkä, hyökkäyskäyttöön. Sitten yksi tiedostelukomppani, jolla olisi, jolla olisi isompia lennokeita, tiedostelutehtäviä ja sitten tukijoukkoja. Ja Venäjä on myös ruvennut käyttämään, käyttämään erilaisia kaasu, kaasuja, ei mitään, mitään varsinaisia taistelukausuja, hermo, hermokausuja vastaavia, mutta tukahduttavia ja, ja osittain myös vaarallisia, vaarallisia taisteluaineita, joita lähinnä on pudotettu, pudotettu, troneista ukrainaisten asemiin, eli mitään massiivisia kaasuhyökkäyksiä ei ole tehty, mutta useita kymmenen tapauksia, joissa kaasua kaasu on käytetty yli, yliotteen saamiseksi taistelukentällä ja rikotaan tietenkin kaikkia kansallisia sopimuksia. Ja, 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 eli molemmat pyrkivät löytämään sitä, Ratkaisu on sekä sillä, että, että ylläpidetään, ylläpidetään tätä perinteistä taistelumateriaalia ja yritetään hankkia sitä lisää, mutta sitten yritetään ottamaan käyttöön uusia teknologioita, joilla sitten tuetaan toimintaa. Se, että, että kumpi tässä materiaalin kanssa, voisi sanoa, että, että sodat yleensä ratkaistaan kuitenkin sen materiaali, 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 materiaalin, materiaalin käytöllä. Eli kumpi osapuoli tässä nyt pääsee niskan päälle, riippuu hyvin pitkälle siitä, mitä länsi tekee. Venäjän sodan niin, niin se rupeaa kuitenkin kahden, kolmen vuoden sisään, sisään niin kuin, nuo niin kaaviot osoittaa, niin, niin, hiipumaan. Ukraina on tämän vuoden aikana kolminkertaistamassa puolustustelusuunnassa tuotantokyvyn, mutta se ei ole riittävä. Se lännen tukea jatkossakin ja kuinka paljon sitä lännen tukea tulee, niin on, on, on aika ratkaisevaa siinä, että mitä 2025 tapahtuu. Silloin jos länsi jatkaa Ukrainan tukemista, niin, niin Ukraina on mahdollisuus saada materiaalisesti yliote Venäjästä ja lähteä taas vasta hyökkäämään. Mutta toteutuuko tämä, niin se nähdään sitten tässä vuoden kuluessa. Kiitos.